Tänään me päästään stylaamaan täällä Boutique Minnessä ja multa löytyy kaksi ihanaa stylistia täällä, Victoria ja Effi, moikka! Hei, nyt ihan ekana, mulla on teille tehtävä. Teidän pitää valita tästä yksi kirjekuori. Siellä on salainen tehtävä, eli jonkinlainen tyyli, joka teidän pitää tänään tehdä. Valitkaapa ensin yksi kirjekuori. Mä voin ottaa. Otetaan toi toinen. Mutta älä avaa vielä, okay. Ei saa avata vielä. No niin, mikä olisi semmoinen kaikista pahin, mikä siellä voisi olla? Joku rokkari. Meinasin just sanoa, että ehkä joku tämmöinen goth-lukki on vähän vaikeaa ehkä täältä saada semmoiset goth-vaatteet. Ja tosissaan, kun nyt me ollaan täällä Boutique Minnessä, niin tää on vähän tämmönen vintage store, että täällä olisi sellaisia, että jos siellä on joku vintage-luukki, niin sit ootte aika hyvissä käsissä kyllä. Ainakin. Okei, voitte avata. Mikäköhän siellä on? Otetaan. Eli preppy. Ahaa. No niin, onko tuttu? On tuttu. On tuttu, onneksi. Minkälainen tyyli olisi? Se on semmoinen aika klassinen tyyli. Siinä käyttää hyvänlaatuisia ja hyvin istuvia vaatteita. Mulle tulee ihan ekana mieleen Gossip Girl. Niinpä. Onko teillä nyt jotain visioa, että minkälaista te lähtisitte tekemään? Että te saatte tehdä ihan omanlaisen version siitä, että mikä voisi olla. Onko jotain ideaa? No heti aluksi tulee semmoinen ehkä vähän joku tyttömäinen tai naisellinen joku mekko ehkäpä. Ja sitten siihen voisi lisätä jotain vähän ekstraa ja tehdä siitä vähän omanlaatuisen. Eli yksi moderni lukki. Joo. Ja yksi ehkä joku 50-luvun tyylinen. No niin. Sopii. Eli oletteko te valmiita? Ollaan. Mä laitan kuule tiimalasi ajan nyt käyntiin. Teillä on 10 minuuttia aikaa löytää täältä liikkeestä kaikki tarvittavat tuohon lukkiin. Ei muuta kuin alkakaa hommiin. Joo, yes. Kiitos. Preppityyli on mun mielestä niin laaja, niin mulla oli ekaksi niin kuin aika vaikea saada jonkunlaisen kuvan, niin kuin, että mitä me aletaan tekemään. Tuli mieleen just tämmöinen aika naisellinen, hameita, mekkoja, värikkäitä, tämmöistä niin kuin perusnaisellista. Oi, toi musta on hieno. Otaanko molemmat vai? Otetaan molemmat, ja. Kun tässä on tää rusetti, niin se on vähän. No niin, Hanna. Ihanaa, kun olet suostunut meidän uhriksemme, eli malliksi tänne. Me stylataan sulle preppyluukki. Onko sulla mitään haju, mistä on kyse? Täytyy myöntää, että en ole kyllä koskaan kuullutkaan. No niin, kohta pääst kokeilemaan. Kerro vähän sun omaa tyyliä, että minkälainen ihminen sä sitten luonnossa olet. No, aika klassinen. Tykkään selkeistä linjoista, istuvista vaatteista ja hyvänlaatuisista. No miltä susta nyt sitten tuntuu, kun sut stylataan johonkin semmoiseen lookiin, mitä sä et tiedä ollenkaan? Että mikä olisi semmoinen pahin, mitä noi tytöt vois tehdä? Joku tosi maskuliininen, että on aika naisellisesti, tykkään pukeutua. Mä luotan tyttöihin kyllä ja on hirveän avoin kaikelle. Että tosi innossaan, niin odotan, että mitä tulee. Oi, toi on hieno. On tosi hieno.